Hienoa, hyvä, Mm. kiitos oikein paljon, kiitos mahdollisuudesta ja kutsusta tulla teille pitämään alustus. Ja oletan, että mun esitykseni näkyy, kun ei sieltä tule mitään kieltäviä. Hienoa. Lähdetäänpä liikkeelle, eli mun nimi on Kati Koivunen ja tuun Lapin ammattikorkeakoulusta. Ja multa pyydettiin alustusta tähän teidän hienoon työpajapäivään siitä, että mitä kaikkea brändi voi olla PK-yrittäjälle mun mielestä meidän hankkeen, josta ihan lyhyesti kohta teille sanon muutaman sanan, brändi on kilpailuetu ja tämmöinen kasvun moottori, erityisesti nyt sitten tämmöisessä hyvinvointi- ja luontoelämysmatkailussa. Ja ennen mun varsinaista esitystä, minut tänään tänne on sponsoroinut minun vetämä hanke, eli brändistä kilpailuetua hanke on meillä käynnissä Lapin ammattikorkeakoulussa lappilaisille matkailualan mikro- ja pk-yrityksille me sitten brändijohtamista koulutamme ja toivotaan sitten, että tämä saa aikaan tämmöistä erottautumista ja kasvua ja kestävää kehitystä tänne Lapin alueelle ja aluekehitysrahaston rahoittama hanke vuoden 2027 vuoden tuonne lokakuulle asti ollaan toiminnassa. Mikäli brändiasiat siis teitä kiinnostaa tämän jälkeenkin, meillä on tuo meidän kotisivu www.brandistakilpailuetua.fi ja sitten me ollaan myös linkkarissa, joten saa verkostoitua. Olisi kiva saada myöskin yrittäjiä sinne että yrittäjätkin löytäisi sinne meidän uutiskirjeen ja linkkarisisältöjen pariin. Ihan lyhyesti vielä siitä, että mitä siellä nyt sitten on mahdollista yrittäjän saada ja yrittäjän konkreettista semmoista, mitä me tarjotaan yrittäjille on se, että me tehdään tämmöinen digitaalinen brändijohtamisen työkirja, johon tulee ihan konkreettisia tehtäviä teille yrittäjille siihen, että miten PK-yritys pystyy tämmöistä omaa brändiä rakentamaan ja sitten me tarjotaan webinaareja, me tarjotaan podcasteja ja sparrauksia ja työpajoja, johon meillä on just nyt yrityshaku päällä. Eli me haetaan Lapin alueelta, tarkemmin vielä niin kuin Sallan ja Levin alueelta, yrityksiä meidän pilotteihin. Jos siis tunnistat itsesi, niin minulle saa ilmoittautua. Mutta hei, se siitä ja lähdetään sitten varsinaiseen asiaan nyt ajattelin niin, että haluan aloittaa kaikista tärkeimmällä viestillä, mikä mulla on teille brändeistä, eli brändi on siis tapa toimia. Yrityksen tapa toimia aina ehkä parhaiten asia avautuu esimerkkien kautta. Ja mulla on tässä Nitor esimerkkinä. Tämä on suomalainen, kooltaan melko pieni tai pieni teknologiayritys. Sain idean tähän esimerkkiin linkkarista. Hetki sitten törmäsin siellä erään mun tutun päivitykseen ja se päivitys onkin tuossa vasemmalla puolella. Hän kertoi, että hän on saanut työtyytyväisyyskyselyn Nitorilta. No, ajattelin siinä, että onko hän vaihtanut työpaikkaa, niin sitten hän selvensikin tuossa postauksessa, että hän ei siis itse työskentele siellä, vaan hänen puoliso työskentelee Nitorilla. Ja Nitorilta oli siis tullut kysely, jolla haluttiin selvittää perheen näkökulmaa siihen, miten työ Nitorilla näyttäytyy kotona ja kotioloissa. Tämä oli mun mielestä tosi hieno sellainen niin kuin näyte siitä, että koska Nitor kotisivuillaan ja tuolla someviestinnässä korostaa, että heille on tärkeää olla aidosti perheystävällinen työpaikka, niin sitten se myöskin tämmöisenä ihan konkreettisina tekoina, kuten lähettämällä tämmöinen kysely sinne perheelle, sitten konkretisoituu. Ja tutkailin tietty tätä esimerkkiä sitten tarkemmin, että mulla olisi teille tästä vielä lisäinfoa, Nitorin verkkosivuilla ja muualla painotetaan, että heidän lähestyminen brändiin on semmoinen yhteiskunnallinen ja hyvinvointia painottava niin kuin kokonaisvaltaisesti. Ja niiden verkkosivuilla on tosi selkeästi esillä myös se henkilöstön hyvinvointi, ja on ajateltu ehkä sitten sillä tapaa, että he ei halua tämmöisiä katteettomia lupauksia vain antaa, vaan sitten he listaa ihan konkreettisia tekoja,
tekoja, että kuinka he edistää henkilöstön hyvinvointia. He tuovat esimerkiksi siellä sivustolla esille koulutusmahdollisuuksia ja tämmöistä sparrauskaveritoimintaa ja siellä on kamukeskusteluja myöskin ja työaikajoustoja ja vapaa-ajan tukemista, eli kaikenmoisia tämmöisiä niin kuin konkreettisia tekoja, mitä he tekevät sitten sen ja elää sitä heidän brändiä ja arvoja siellä arjessa koko ajan todeksi. Ja tätä samaa viestiä he sitten tuo esille myös Instagramissa sitten, että jos menee heidän Instagram-sivuille, niin siellä esitellään työntekijöitä ja tiimipäiviä ja yhteisöllisiä hetkiä, jossa on tämmöinen aika iloinenkin niin kuin, vaikutelma. Eli me katsojana sitten heti tietysti ehkä ajatellaan näin, että no tuo on varmaan oikeasti hyvä työpaikka, tuo on oikeasti sellainen työpaikka, että ihmiset viihtyy ja haluaa siellä sitten tehdä töitä ja just tämä tekee heistä myös kiinnostavan brändin ja tietysti sitten sitä kautta houkuttelevan yhteistyökumppanin, niin ihan sama katsotaanko sitä työntekijöiden kuin sitten vaikka businesspartnereiden tai sitten ihan asiakkaidenkin silmissä. Eli todella hyvä esimerkki siitä, että se brändi ei ole jotain, jota rakennetaan ulospäin, vaan se syntyy sieltä sisältäpäin. Eli siitä, miten yritys toimii, miten yritys kohtaa ihmiset ja miten se tekee valintoja arjessa. Ja ehkä vielä sellainen asia, mitä tästä voi oppia, on se, että hyvä brändi ei siis ole semmoinen myöskään yksittäinen kampanja, vaan se rakentuu tämmöistä pitkäjänteisestä toiminnasta ja toimintatavasta. No, se, että miten tämä nyt tämmöiseen ihan pieneen mikro- ja pk-yritykseen istuu, niin ymmärrän toki niin kuin sen, että, ja me kaikki varmaan ymmärretään, että brändäyksessä varmasti tulee ja onkin sitä haastetta, ja kun on paljon tehnyt pk-yritysten kanssa brändejä, niin siellä on niitä tiettyjä haasteita, jotka toistuu sitten poikkeuksesta. Ne on sellaisia haasteita, jotka kumpuaa arjesta ja arjen realiteeteista, ja on ihan ymmärrettävää, että se paine saada kassavirtaa ja tuloksia nopeasti ajaa sen eelle, että tehtäisiin ja pitkäjänteisesti rakennettaisiin tämmöistä brändiä. Ja ehkä silloin tulee mieleen, että ne niin kuin pikavoitot on kivempiä, eli tämmöiset helppoa mainontaa ja lyhyitä kampanjoita, somekampanjoita ja muuta, mutta sitten ongelmana on se, että sitten se myöskin se ehkä jossain vaiheessa viimeistä alkaa sitten näkymään sinne uloskin päin se, että yrityksellä ei ole selkeää brändistrategiaa tai ei ymmärrystä siitä, että mitä rakennetaan ja miksi rakennetaan. Tosiasiassa brändäys, paljon kuulen myös sitä, että ei ole aikaa ja se vaatisi isoja resursseja, niin tosiasia on kuitenkin se, että semmoinen niin kuin hyvin vahva vaikutus asiakkaaseen ja muihin sidosryhmiin voi syntyä hyvin ja syntyykin pienistä toistuvista teoista, kun ne on sitten linjassa sen kanssa, mitä se yritys oikeasti edustaa. No, otetaan tähän vielä toinen konkreettinen esimerkki, joka auttaa sitten ehkä hahmottamaan vielä sitä, että mitä se voi tarkoittaa käytännössä. Te varmaan olette kaikki törmännyt siihen, että monet yritykset tänä päivänä väittää, että ne on ekologisia ja me ollaan asiakaslähtöisiä ja yhteisöllisiä. Eli nuo sanat varmaan ainakin löytyy jokaisesta esitteestä ja strategiasta ja verkkosivun sieltä meistä osiosta. Se haastehan tässä on aina se, että miten ne väitteet näkyy nyt oikeasti siellä arjessa. Mikäli sanotaan, että ollaan ekologisia, niin missä se näkyy se päästöttömyys, ja jos yrityksestä kerrotaan, että no me ollaan hyvin asiakaslähtöisiä, niin milloin olet viimeksi kuunnellut sitä asiakasta ja reagoinut palautteeseen? Tai jos väitetään, että ollaan yhteisöllisiä, niin mikä on se yhteisö, johon oikeasti osallistut? Tai mitä konkreettista niin oikeasti rakennat? Eli se todeksi eläminen ja ne arvot on todella tärkeitä siellä, ja olen tähän ottanut Nolla Cabin yrityksen esimerkiksi siitä, miten tämmöinen ekologisuus voidaan elää todeksi. Ja vaikka tässä Nolla Cabin, en tiedä oletteko törmännyt, luultavasti olette, koska heillä on ollut heitä on ollut näkyvillä mediassa melko paljonkin, muun muassa
Helsingin Sanomissa ja Business Wireissa ja ArcDailyssä. He on saanut ihan kansainvälistäkin näkyvyyttä aika paljon. Ja he sitä ekologisuutta tuo esille niin, että vaikka heillä on ydinpalveluna majoituspalvelut, niin ne on rakennettu tämmöiseksi kokonaisvaltaiseksi konseptiksi, joissa on sitten keskiössä semmoinen niin kuin hiljaisuuden ja yksinkertaisuuden ja vastuullisuuden elementit siellä. Heidän mökit on suunniteltu minimoimaan niitä ympäristövaikutuksia ja energia niihin tuotetaan sitten pääosin aurinkopaneeleilla. Tosin osa siellä on dieseliä vielä, että se ei ole ihan linjassa tuon ekologisuuden kanssa, mutta pääosin kuitenkin aurinkopaneeleilla tuotetaan sähkö näihin mökkeihin ja he tekevät myöskin brändiyhteistyötä Suomen luonnonsuojeluliiton kanssa ja se oikeastaan se koko palvelu on suunniteltu tai se konsepti on suunniteltu sen päästöttömyyden ja ympäristöystävällisyyden ehdoilla. Ihan sieltä suunnittelusta, sen ydintuotteen kautta palvelun suunnittelusta siihen asiakaskokemukseen asti. Ja tämä näkyvyys, mitä he on saanut, niin voi ajatella, että vaikka he onkin panostaa paljon markkinointiin, myöskin myyntipolku näyttää olevan aika kunnossa, kun katsoin heidän sivustoltaan, aika helppoa mennä ja varata mökki. Mutta kuitenkin ajattelisin näin, että sit se näkyvyys, mitä he on mediassa saanut, niin on nimenomaan seurausta siitä, että heidän arvot näkyy siellä toiminnassa. Eli se brändi, se koko tuote ja palvelu on brändätty, se on konseptoitu ja se on sitten vielä brändätty, jolloin ne arvot näkyy sit siinä toiminnassa ja tietysti siellä on se spillover-vaikutus sinne markkinointiin myöskin onneksi sitten, jos tehdään siis asioita hyvin, niin sitten niitä on helppo sitten ikään kuin markkinoida myöskin tai helpompi ainakin. Siinä oli nyt 2 esimerkkiä tuosta matkailun matkailubisneksestä. No sitten se kysymys, että miten teidän, kun te toimitte sieltä hyvinvointibisneksessä, hyvinvointimatkailussa, ehkäpä wellness-bisneksessä, niin miksi kannattaa sitten juuri nyt brändätä, niin itse ajattelen niin, että hyvinvointi on nyt nimenomaan semmoinen tosi kuuma aihe, mikä kasvaa voimakkaasti. Eli paljon kansainvälisissä raporteissa näkee näitä ennusteita, että tämä kulutusluvut on jatkuvassa nousussa. Samalla tämä data kertoo siitä, että wellness-matkailijat käyttää rahaa keskimäärin selvästi enemmän kuin tavalliset matkailijat tai muunlaisten matkailupalveluiden kuluttajat. Ja tämähän antaa sitten tietysti tämmöisille hyvinvointiyrityksille mahdollisuuden hinnoitella kannattavasti sitten ja saada sitä katetta sille omalle palvelulle ja saada sitä kautta liikevaihtoa ja kasvua ja luoda sitten sitä tietenkin kilpailukykyä koko niin kuin alueelle. Mutta wellness-matkailu vielä sillä tavalla ja tämä business ylipäätään, että mun mielestä siinä on hyvä potentiaali just suomalaisille yrityksille. Eli kun näissä trendeissä, kun katsotaan, että mikä siellä wellness niin kun puolella trendaa, niin siellä on tämmöisiä niin kun asiakastarpeita kuin tämmöinen uni ja palautuminen ja sitten siellä myöskin ollaan tosi kiinnostuneita lämpö-kylmä-rituaaleista erilaisista. On tärkeää, että nämä palvelut on luontoperustaisia, niitä asiakkaat myös arvostaa. Ja ylipäätään tämmöinen kokonaisvaltaisuushan siellä korostuu todella paljon. Ja mun mielestä meidän suomalaiset vahvuudet on juuri tässä. Eli meidän tämä hiljaisuus ja puhdas luonto ja sauna plus kylmä eri elementeissä, niin kun me pystytään sanottamaan näitä hyötyjä asiakkaalle selkeästi, niin me aivan varmasti pystytään siellä eurooppalaisilla markkinoilla aika hyvinkin erottautumaan ja pärjäämään. Ja vielä niin kuin haluan aina niin kuin muistuttaa, että luottamus on niin kuin matkailubisneksessä ja missä tahansa bisneksessä totta kai se koko niin kuin valuutta, mutta että nyt sitten kun wellness-business on, siellä on todella paljon tarjolla uusia hoitomuotoja ja tämmöisiä biohacking-juttuja, nuku paremmin ja mittaa sitä untasi ja niin edelleen, niin sen takia semmoinen niin kuin asiantuntijuuden korostaminen, eli esimerkiksi erilaisilla sertifikaateilla,
menetelmien turvallisuus, ylipäätään sen palvelun niin kuin turvallisuus, niin nämä on semmoisia asioita, mitä täytyy tehdä näkyviksi siellä, koska sitten myöskin se niin kuin tämmöinen vastuullisuus, kokonaisvaltainen vastuullisuus on Euroopan markkinoilla todella tärkeä ostoperuste sille asiakkaalle ja toki niin kuin myös globaalilla markkinoilla. Mutta jos ajatellaan asiakasta, niin he haluaa tulla paikkaan, jossa asiantuntijat opastaa turvallisilla menetelmillä ja turvallisesti sitä meidän niin kuin polkua, hyvinvointipolkua. Ja oikeastaan vielä tärkeä muistutus tässä vaiheessa noista digikanavista, että digikanavassahan se ostaminen tänä päivänä tapahtuu ja se on tärkeää, että sitä digikanavaa ja sitä polkua johdetaan. Eli brändin on oltava siksi aika yhtenäinen ja tunnistettava niillä sekä siellä omilla verkkosivuilla, mutta myöskin sitten somessa, myöskin erilaisen aluemarkkinoinnin kanavissa, erilaisilla varasalustoilla. Eli se brändin yhtenäisyys sillä koko digipolulla, niin se sitten vauhdittaa sitä konversiota. Eli konversiohan tarkoittaa aina sitä tavoitetta, jonka me halutaan, että se asiakas niin kuin suorittaa, johon me sillä markkinoinnilla pyritään. Esimerkiksi se varauksen tekeminen, ostaminen, sovelluksen lataaminen ja niin edelleen. Eli tässä muutama tämmöinen tärkeä huomio, mikä mun mielestä kannattaa nyt tässä hetkessä. Eli me eletään semmoista momentumia nyt tässä hyvinvointibisneksessä. No, jos me tähän brändityöhön vielä tarkemmin mennään ja ajatellaan sitä, niin kuin, että mitä se vaatii nyt sitten se hyvän brändin rakentaminen, niin haluaisin itse nähdä sen tämmöisenä pyramidina. Ja pyramidit on hyviä metaforia aina tämmöiselle niin kuin sille, että kuinka edellisen osan päälle rakentuu aina se niin kuin uusi asia. Ja tässäkin on tärkeää brändityössä, että on hyvät perustukset. Eli tämmöinen kerroksisuus. Brändityö lähtee siis liikkeelle perusasioista. Miksi yritys on olemassa? Kysytään, mikä merkitys meillä on sille asiakkaalle, yhteisölle tai alueelle, jossa me toimitaan. Eli käytännössä se yrityksen missio. Kun se niin kun missio on siellä kirkkaana, niin sitten on helpompi rakentaa näitä seuraavia pyramidin tasoja sinne sitten päälle. Niin jos me mietitään, että no mikä tuommoinen missio voisi olla vaikka, niin sehän voi vaikka olla näin, että meidän Jooga-studio missio on edistää kokonaisvaltaista hyvinvointia ja auttaa ihmisiä löytämään tasapainoa arjessa. Eli ihan tämmöinen niin kuin hyvin kirkas, aika yksinkertainenkin, mutta se, että se on selkeänä meillä mielessä, että mikä se on se meidän missio. No sitten sieltä tarkoituksesta, eli missiosta nousee suunta. Mitä me tavoitellaan, mikä on se tulevaisuus, jota kohti me pyritään. Ja nämä on yleensä aina, varsinkin PK-yrityskentässä, haluan itse aina pysäyttäytyä tämmöisessä hyvin konkretiassa, eli nämä voi olla tosi konkreettisia, vaikkapa niin, että meidän tavoite on kasvattaa asiakasmäärää 20% seuraavan 4 kvartaalin aikana, eli 12 kuukauden aikana, tai käynnistää 3 uutta hyvinvointikurssia ja niin edelleen. Eli hyvin konkreettinen olisi tuo seuraava askel. Sitten kun meillä on se tavoite kautta suunta selvillä, niin on sitten helpompi määritellä se, että ketä varten me oikeasti ollaan olemassa. Kuka on se meidän kohderyhmä, ketä me taas ei palvella. Niitäkin on, jota me ei tavallaan, että on hyvä aina niin kuin rajata, ketä palvellaan, ketä ei palvella, koska kaikkea ei tietystikään voi kaikille tarjota. Ja kohderyhmän määrittelyyn, mikäli siinä tarvii jeesiä, niin mun mielestä Visit Finlandilla on tosi hyvät valmiit mallit. Sieltä löytyy, kun katsoin niin kuin wellness-bisnekseen, niin sieltä löytyy todella hyvin valmiita segmenttejä. Siellä on Nature Lover ja muuta tämmöistä valmista segmenttiä tavallaan, minkä perusteella pystyisi vähän alkaa pohtimaan, että kenelle me tätä meidän palvelua tehdään ja kirjoittaa niistä vaikka 1-2 ihan tämmöistä asiakas kautta ostopersoonaa, johon kirjoitetaan sitten vielä auki kaikki se asiakkaan niin kuin motivaatio, miksi se haluaa tämmöistä palvelua, se ostopolku, missä se niin kuin asiakas meidät löytää, tyypillisimmät esteet sille ostamiselle, vaikka budjettiakin voidaan katsoa ja tärkeimpiä kanavia. Eli tämmöinen on hirveän tärkeää tietää, että ketä me palvellaan. Sen jälkeen sitten vasta lähdetään
tarkalleen ottaen miettiä, että mitä me tarjotaan, eli mikä se on se ydintuote, mikä se on se ydinpalvelu. Niin nykypäivänä, kun me halutaan vähän tämmöistä ekosysteemiä, systeemiajattelua, niin me tietysti halutaan myös pohtia, että millä tavalla me tuotetaan arvoa asiakkaalle, mutta sitten myöskin sille meidän ympäristölle. Ja ehkä niin, että miten me vielä erotutaan muista. Eli nyt jos ajatellaan taas sitä että meillä olisi tämmöinen joogatuote siellä, niin vaikka tämä, eli niin kuin, että ydintuote on ne joogatunnit, mutta sitten vielä, että jotka sitten auttaa, eli se arvo sille asiakkaalle, joka auttaa asiakasta vahvistamaan kehoa, rauhoittamaan mieltä, lisäämään sitä jaksamista arjessa ja niin edelleen. Eli on hirveän tärkeää, että se on sanotettu se, mitä se meidän ydintuote sitten tarjoaa. Ja tähän liittyy myös olennaisesti tuo seuraava kohta, eli se, että mitä me luvataan, mitä se asiakas voi meiltä odottaa. Annetaan lupaus siitä kokemuksesta, jonka se asiakas varmuudella meiltä sitten saa. Eli sitten vaikka Joogastudion esimerkissä se, että asiakkaat saa meidän tunneilta fyysistä hyvinvointia, henkistä palautumista. Eli se, että me itsekin tiedetään, että mihin me pyritään. Ja sitten vasta kun tämä pohja on kunnossa, niin päästään siihen, mitä yleensä ajatellaan brändityöksi, eli siihen ulkoiseen ilmeeseen ja viestintään. Miten me puhutaan tässä maailmassa, miten me ollaan tässä maailmassa, mikä meidän niin kuin markkinoinnin ja viestinnän sävy on, ollaanko me läsnä olevia, asiantuntevia, rentoja, turvallisen kuuluisia, eli se brändipersona tulee sitten näkyväksi näissä kohtaamisissa vasta täällä, ja sitten tuolla ylimpänä tietysti sit se, miltä me näytetään, visuaalinen ilme ja niin edelleen, mutta että huomioidaan se, että tämä brändi tarkoittaa kokoa ja kaikkia näitä pyramidin askeleita, ei vaan noita kahta ylintä. No sitten jos, tai kun me olemme toivottavasti nyt on brändin niin kuin pohjustuksen ja perustukset saatu kuntoon, niin sitten oikeastaan on tärkeää kääntää katse tosiaan vielä tarkemmin sinne asiakkaan polkuun, eli siihen konversioon, miten me saadaan ne asiakkaat nyt sitten ostamaan oikeasti. Ja niin kuin sanoin aiemmin, asiakaspolkua tulee johtaa, ei vaan lätkätä jotakin sinne digiin ja ajatella, että hei, että no nyt niitä alkaa, miksi varauksia ei tule, vaan voi ajatella esimerkiksi tämmöisenä 5 vaiheena, näitähän on hyvin erilaisia kuvioita siitä, että miten se myynnin konversio tai markkinoinnin konversio tapahtuu, mutta itse haluan ajatella sitä 5 vaiheen kautta, eli on tuommoinen inspiraatiovaihe tässä, niin kuin, tai oikeastaan se, että meidän täytyy ymmärtää tätä inspiraatiovaihetta, eli sitä, että mitä se asiakas ajattelee oikeasti. Mikä herättää sen inspiraation ostamaan? Asiakas voi esimerkiksi ajatella, että niin kuin tässä mun esimerkissä, että haluan digitauon ja haluan vähän lepoa. Ja sitten mukaan astutaan kuvioon me, eli kun sen asiakkaan matka sitten etenee siihen suunnitteluvaiheeseen, niin meidän tehtävä on tarjota sitä inspiraatiota. Esimerkiksi julkaisemalla 2 lyhyttä videota viikossa siitä, mitä on se meidän palvelu, vaikka niitä signature-hetkiä sieltä meidän palvelusta, vaikkapa sitten se semmoinen joku niin kuin sauna ja kylmä plus hengitysharjoitus, joku tämmöinen ja sitten on tärkeää myöskin seurata sitä, että miten se performoi, eli vähän sitä klikkiprosenttia siitä videosta etusivulle tai ländärille, että kuinka moni siirtyy sieltä videosta sitten meidän sivuille. Eli tällä tavalla se jatkuu. Me aina pohditaan, mitä se asiakas tekee ja sitten mikä on se meidän ikään kuin vastine siihen asiakkaaseen. Kun se siirtyy tuohon varauksen vaiheeseen, niin siellä on tietty sitten tärkeää, että se varauspolku on helppo. On helppo laittaa sinne päivämäärät, jolloin olen tulossa. Tuotetiedot löytyy helposti, maksu tapahtuu helposti ja turvallisesti. Ja sitten taas meidän tehtävä on tarjota tämä kaikki, mutta myöskin seurata sitä konversiota, kuinka moni asiakas sieltä oikeasti vie sen varauksen maaliin, ja sitten siellähän voi jopa seurata sitä keskeytyskohtaa, että jos siellä on paljon keskeytyneitä transaktioita, niin se, että mitä siellä oikeasti sitten tapahtuu, miksi se asiakas ei sitten oikeasti paina sitä maksa ja viimeistele sitä maksutapahtumaa.
Ja kun me tuohon kokemukseen sit siirrytään, se on tietysti sitten se hetki, se moment of truth, jossa sitten lunastetaan palvelulle annettu asiakaslupaus, mutta sitten on tärkeää se, että toki se tuote ja palvelu pitää olla kunnossa, mutta myöskin varmistaa sitten siellä se asiakastyytyväisyys, että esimerkiksi on nyt nykyään nähnyt paljon jo, että siinä heti kun tekee tämmöistä, vaikkapa käy joogassa tai muuta niin siellä on sitten annettu QR-koodi asiakkaalle jossain päin huonetta ja sitten aktiivisesti yrittäjä on patistellut ystävällisesti ja kannustanut sitten vastaamaan lyhyen tyytyväisyyskyselyyn. Eli kun me tuotetaan näitä hyviä kokemuksia, niin meidän on pakko olla koko ajan kartalla siitä, että miten se asiakas meidät kokee, eli siitä tyytyväisyydestä ja sitten tietenkin toimia sen palautteen perusteella. No sitten tuohon jakamisen vaiheeseen nykyään, ja tämä on ihan tutkittua juttua, että tämmöinen niin kuin sharing on todella tärkeä osa matkailuelämystä, ja mitä se sitten tarkoittaa yrittäjälle, niin tässä yritys voi kannustaa esimerkiksi lähettämällä sitten jälkiviestejä, joissa on mukana linkkejä arvion kirjoittamiseen, selkeät ohjeet paikan päällä vaikkapa siihen, että miten asiakas voi jakaa tätä omaa sisältöä, esimerkiksi hashtageja, jopa mallitekstejä on nähnyt, että jossain on tarjottu. Ja tämä on hyvin tärkeä osa sitä kokemusta, mutta se myöskin auttaa sitten siinä markkinoinnissa. Eli asiakas tavallaan omalla sisällöntuotannollaan auttaa teitä markkinoimaan laajemmalle sitä teidän omaa yritystä. Eli tämä on hirveän tärkeää ymmärtää. Ja sitten tietenkin näitä arvioita kannattaa seurata, kun niitä pyytää kirjoittamaan, niin niitä pitää seurata, niihin pitää mahdollisesti vastata varausalustoilla ja olla niin kuin vähän hereillä kuitenkin, että jos niin kuin, kannustaa tämmöiseen jakamiseen, niin se on hirveän tärkeää, että pysyy kartalla, mitä siellä jaetaan ja mahdollisesti vastaa, jos siellä tulee jotain palautetta. On se sitten minkälaista palautetta, kriittistä tai sitten kannustavaa palautetta. Ja kun aloin tätä puheenvuoroa tekemään, niin kuulin, että teitä kiinnostaa niin kuin tuotteistaminen erityisesti, ehkä on noussut semmoisena kiinnostavana. Ja tuotteistamista meillä on paljon vuosien varrella koulutettukin ja mallinsin tähän nyt sitten 3 esimerkkipakettia, jotka rakentuu tämmöisistä moduuleista, jotka palvelee sitten erilaisia asiakassegmenttejä ja mun mielestä niin kuin, paketoinnissa, tuotteistuksessa tärkeää on, että luo semmoiset selkeät tuotteet, joista asiakas tai sitten se agentti, jos teillä on B2B-business, niin voi valita. Ja selkeä tuote tai tuotekokonaisuus on sellainen, joka myöskin tekee sen brändilupauksen näkyväksi. Eli jos me luvattiin nyt sille joogaharrastajalle sitä lepoa ja palautumista, niin se on tärkeää, että se näkyy siellä tuotteessa ja tuotekokonaisuudessa. Eli mitä se asiakas saa, miksi se on ainutlaatuista. No, tämä nyt, kun tämä mulle ei ole jooga eikä hyvinvointibisnessä itsellä, niin sen takia tämä on aika tämmöinen niin kuin kuvitteellinen tämä mun tuotteistus, mutta ajattelin näin, että mulla on 2, 4 ja 6 päivän kokonaisuudet tässä ja ensinnäkin siitä tuotteen nimeämisestä jo kannattaa lähteä niin kuin vähän liikkeelle, eli se luonnetasot ja se antaa tilaa sille preemiolle, eli sille, että miksi me pystytään niin kuin, brändättynä tuotteena pyytämään asiakkaalta korkeampaa hintaa. Tärkeää siis on se, että kaikki mitä se asiakas saa on näkyvillä, jotta me pystytään perustelemaan se hinta. Tuossa mulla on starter-kokonaisuus, nämä on nyt esimerkkejä, mutta että tässä starterissa vaikkapa ydinlupaus on rauhoitu, palaudu nopeasti, aamu alkaa siellä joogalla, seuraa ohjattua saunakylmäkokemusta, sitten metsäkylpyä, mukana aamiainen, vapaa pääsy spa-alueelle ja sitten mulla on siellä, että kelle tämä sopii, siellä on hinta alkaen ja sitten vielä se take away sieltä, eli mitä se asiakas saa kotiin.
asiakas vie kotiin konkreettisen kokemuksen levosta. Tätäkin voidaan nykypäivänä mitata ennen ja jälkeen esimerkiksi tämmöisillä sormuksilla esimerkiksi ja muuta. Saa hengitysharjoituksen, sen voi saada äänitteenä, PDF-ohjeena. Eli aina niin kuin pohtia se, että mikä se on se takeaway, minkä se asiakas saa. Se on hyvä olla jotain semmoista kouriin tuntuvaa. Se on hyvä, että sen asiakaslupauksen pystyy vielä tällainen niin kuin ihan osoittamaan, että okei, nyt kun sulla oli tämä lepoprosentti tommonen, kun tulit tänne ja nyt se on tällainen, niin mitä tässä välissä on tapahtunut, niin se on hienoa tässä nykypäivänä biohackingissa, että näitä pystytään myöskin ehkä sitten, jos halutaan, niin tällainen määrällisesti mittaamaan ja osoittamaan sen asiakaslupauksen toteutuminen. Deep Reset. Mulla oli tuossa 4 päivän kokonaisuus. Siellä on sitten uni- ja stressitasapaino, on vähän tämmöinen kunnianhimoisempi tavoite siellä. Siellä voi olla päivittäisiä mindfulness-harjoituksia, työpajoja, rituaaleja, aterioita vähän enemmän ja niin edelleen. Ja hinta per henki. Niin on tärkeää, että niissä on aina tuo niin kuin hinnoittelu ja sitten että asiakas näkee sen hinnoittelun perusteet ja sitten vielä se, että kelle tämä on suunnattu, on tärkeää näkyä tuolla. Sitten on tuo viimeinen paketti Signature, tämmöinen syvä kokemus, ydinlupaus siellä näkyvillä, sisältää vielä enemmän kaikkea lupaa niin kuin vielä enemmän. Selkeä hinnoittelu ja niin edelleen. Sitten tietysti hyvä näissä tuotteissa muistaa, että siellä pitää olla ne ehdot ja asiakkaan oikeudet näkyvillä jo siinä varausvaiheessa, eli ne peruutusehdot, yleiset ja yrityksen omat niin kuin erityisehdot, tärkeää linkittää myöskin jo siihen varausprosessiin, vaikkapa erilliselle alasivulle. Peruutusmaksujen niin kuin hyvä ehkä olla porrastettuja, kohtuullisia. Asiakas ymmärtää, mitä tapahtuu sitten, jos peruutan tämän eri tilanteissa. Järjestäjän tiedot, se palvelun sisältöhinta, mahdollinen vähimmäisosallistuja määrä, eli kaikki tämmöinen kannattaa siinä varausvaiheessa mahdollisimman selkeästi tuoda esille ennen kuin se asiakas klikkaa varauspainiketta. Eli on näin tutkittu, että nämä on esimerkiksi niitä varaamisen esteitä sitten, kun ei ole missään näkyvillä se, että mitä sitten, voinko perua tämän oston jälkikäteen ja mitä peruutusehdot sanoo, mitä siitä mulle seuraa siitä perumisesta. Eli semmoisia muutamia, tuo on tietysti oma taiteenlajinsa nyt tuotteistaminen ja siitä tietenkin ja on tärkeää, että sitä niin kuin ihan opiskelee ja opettelee tekemään, mutta että se, että aika vähän nyt kun teitä varten kävin läpi aika monia kymmeniä hyvinvointibisnestä tekeviä niin kuin yrityksiä ja kattelin, että minkälaisia pakettiesimerkkejä siellä on, niin täytyy sanoa, että niitä on todella vähän. Eli sieltä niin kuin yleisenä huomiona ehkä se, että wellness business niin kuin kyllä varmaan hyötyisi tämmöisestä tuotteistamis- ja niin kuin osaamisesta ja sen kasvattamisesta, mutta että nyt Rovaniemelle oli juuri toimintaa aloittelemassa tämmöinen Skyra Retreat-yritys, ja heillä oli tämmöinen aika selkeä positio siinä, eli he oli positioinut, eli asemoinut itsensä suhteessa kilpailijoihin aika selkeästi ja mukavan selkeästi, eli he puhuvat tämmöisestä raw luxury, eli luonnonmukaisesta luksuksesta, jossa he yhdistää rauhan ja merkityksellisyyden. Tämä oli aika kiinnostava tämmöinen niin kuin arvolupaus tai missio, ajatus, tavoite, kulkee läpi koko se heidän verkkosivusto ja oikeasti vähän ehkä erottaa jopa kilpailijoista, jos mietitään tätä niin kuin Lapin alueen kilpailua. Toki teitä on siellä ympäri Suomea, mutta tämä nyt täältä meiltä päin tämmöinen esimerkki. Ydinpalvelu on siis tuotteistettu tässä esimerkissä. Jokainen vieras saa automaattisesti pääsyn tämmöiseen spa-kokemukseen, jossa sitten yhdistyy lämpö, kylmä, lepo. Ja tämä ei ole koskaan lisäpalikka, vaan tämä niin kuin kuuluu aina osaksi sitä hintaa. Eli se on se brändilupaus, joka toteutuu kaikille. No, siellä on sitten valittavana erilaisia päivittäisiä ohjelmarunkoja.
Tai oikeastaan perusrunko on aika selkeä ja toistuva, aamujooga, metsäkylpy, iltainen tämmöinen niin kuin sound bath-tyyppinen ja sitten oli tämmöinen folklore-sauna saunottajan johdolla, eli asiakas tietää, että näitä voi odottaa. Ja sitten myös yrityksen näkökulmasta tämmöinen niin kuin selkeä ohjelmarunko tarkoittaa sitä, että on helppo suunnitella ohjaajaresurssit, helppo suunnitella kapasiteetti ja helppo ehkä niin kuin hallita niitä riskejäkin. Sitten. Ja tämähän sitten tietysti on semmoinen tärkeä myöskin niin kuin luottamuksen rakentaja, että nyt kun me tiedetään, että tämä yritys tekee tätä, niin kuin tämä on se ydinpalvelu, niin voi ajatella, että siihen niin kuin asiakas voi aina luottaa, että tämä ydinpalvelu toteutuu turvallisesti ja hyvin. No siinä sitten, kun tämä Skyra yrityksenä on ehkä tämmöinen niin kuin verkostomaisesti, kumppaniverkosto on hyvin paljon tukeutuva ja luottava, niin he sitten kertoo täällä omilla sivuilla, mulla on se tuossa oikealla alhaalla, että wellness-kokemukset tuotetaan yksinoikeudella tämmöisen käsin poimittujen niin kuin kumppaniverkoston kautta. Ja tämähän sitten antaa asiakkaalle sen viestin, että no, täällä on tämmöistä laadunhallintaa tehdään ja oikeasti tämä on turvallista ja laadukasta tämä palvelu. No sitten lisäpalveluita on ihan kivasti myöskin tarjolla ja niissä olisin ehkä toivonut, että olisi hinnoiteltu vähän näkyvämmin, mutta että siellä on kuitenkin kaikenmoista wellness-menytä ja private joogaa ja viulurelaksaatiota ja muuta. Ja tämä sitten tekee niin kuin todella niin kuin hyvin läpinäkyväksi sen, että mitä on mahdollista lisätä siihen palveluun ja sitten helpottaa myöskin sitten niin kuin ryhmien, että jos on tämmöistä B2B-toimintaa, niin sitä ryhmien nostamista helpottaa tollainen, kun kaikki lisäpalvelut on selkeästi näkyvillä. Ja sitten majoituksesta ehkä se, että heillä oli majoitus rakennettu myös kivasti tälleen modulaarisesti, eli siellä on suuria sviittejä, sitten oli tämmöisiä hirsivilloja ja pienempiä huoneita, ja jokaisessa majoitustyypissä vielä kerrotaan selkeästi, että mitä siihen sitten sisältyy, oliko aamiaista joissakin ja toisissa spaata ja sen semmoista. Ja sitten vielä se, että paketoinnissa he oli hyödyntänyt tämmöisiä sesonkikohtaisia retriittejä, tämmöisiä kokonaisuuksia, mikä oli myös tosi kiva. Voitte käydä katsomassa tuolta vaikka heidän sivuiltaan vähäsen. Ihan muutama, mitä tuossa highlighttaisin ja korostaisin, olisi semmoiset, että mitä siitä voi oppia, niin siinä ehkä tämä päivärytmi, eli tämmöinen selkeä päivärytmi ja ohjelmanrunko helpottaa asiakasta, resurssien hallintaa. Kumppaniverkostoa, jos käyttää, niin kannattaa kuratoida, eli katsoa vähän, että kelta tietenkin ostaa ja mitä ostaa, jaetaanko yhteiset arvot. Lisää palveluita, jos on, niin kannattaa hinnoitella selkeästi ja paketoida nekin semmoiseksi hyviksi. Ja sitten ehkä tuokin, että joskus niitä palveluja voi paketoida sesongeittain, siinä sitten kansainvälisellä asiakkaalla aika paljon helpompi tehdä niitä valintoja. Mutta hei, tämä alkaa loppua nyt mun päivän sanoma. Ehkä tuohon loppuu vielä se, että mitä yhteenvetona voisi sanoa, eli brändi ei ole tunnus tai kampanja tai se visuaalisuus siellä, vaan se on tapa toimia. Se lähtee sieltä arvoista ja toiminnan tavoitteesta liikkeelle, ja sitten se näkyy siinä, miten me lunastetaan se lupaus jokaisessa asiakaskohtaamisessa, ja kun me sitä tuotteistusta tehdään, niin se lupaus muuttuu ostettavaksi ja ymmärrettäväksi. Eli pitää valita, kelle me ollaan merkityksellisiä ja miten me erottaudutaan ja miten sitten viestitään luottamuksesta ja turvallisuudesta asiakkaalle. Tässä oikeastaan tämä, mitä mulla oli teille ja tuossa vielä sitten meidän hankkeen yhteystietoja ja se, että saa olla yhteydessä, saa verkostoitua LinkedInissä mun kanssa, laittaa sähköpostiakin. Me muun muassa tehdään tutkimusta jatkuvasti näistä brändiaiheista. Jos semmoinen yhteistyö kiinnostaa, niin olkaa yhteyksissä. Kiitoksia. Kiitos paljon, Kati. Nyt mä sieltä pyydän, että Ronja laittaa tallennuksen pois päältä, niin voidaan sitten ottaa